kohta voisi tulla, kun nyt laitoin päälle. Niin. En tiedä sitten, että lähtee. Jaha. Se pari kappaletta jo. Pari kappaletta siellä. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Alkavaa sellaista. Alkuiltaa. Alkuiltaa. Niin, iltaa Jussi Bussille myös. Mitenkäs se päivä on hujahtanut tähän asti menemään? Morjesta. Hyvää iltaa ja morjesta. Morjesta. Mitä? Onko niin huippuja juttuja, että rupeaa naurattaa? Joo.
Jees, siinähän tässä taas pikkuhiljaa hujattelee iltaa kohden tämä päivä tästä, että sehän on ihan kiva juttu se. Joo. Tulikohan nytten ilmoitus? No, hyvää iltaa Pentille myös. Hyvää iltaa, hyvää iltaa. Niin. Hyvää iltaa kaikille, hyvää iltaa. Pikkuhiljaa iltaa kohden tästä vedellään menemään. Onks nää uusintoja taas, miten? En mä oo tämmöstä. Ai jaa. Jotenkin kuulostais vähän uusinnalta. Joo. Mitenkäs se on päivä kulahtanut siellä tähän mennessä chattiläisillä, että kuinka se päivä on siinä vierähtänyt tähän asti, että onko mitään mukavata ollut?
Iltaa iltaa myös Petri Hourulalle. No niin, no niin. Ja iltaa Mintulle lähettelee Petri Hourula. Iltaa Petri. Iltaa Petri ilmoittaa hän. Iltaa iltaa myös Brian. Jaaha, että sohvalla olet. Jaaha, jaa, jaa. Sellaista, sellaista. Ajaa, jaa, jaa. Jaa, jaa, semmoista. Jaha, jaa, jaa. Ei noita tuu laskeskeltua. Kun mä vetelen noita sätkiä, niin ei niitä tuu laskettua, että kuinka monta kappaletta on mennyt. Niin. Ei niitä paljon tuu laskeskeltua sen kummemmin. Lili, niin. Niin, en tiedä sitten, mutta kyllä me Lilin kanssa ollaan ihan hyvissä väleissä kyllä, että tämän täällä olevan Lilin kanssa. Niin. Iltaa iltaa, iltaa iltaa. Niin, se on paitsi nyttehän se ei ole kauhean iso menoerä, kun mulla on ollut nyt raakatupakkaa, niin se ei sinällään se ole mikään iso menoerä ollut se, että sitten kun se loppuu, niin mä rupean taas vetelemään sähköröökiä ja mulla on siihenkin oma nestesysteemi, ettei tarvi ostaa sitä sähkötupakan kallista nikotiininestettä, että niin sitten kun raakatupakka loppuu, niin sitten mä siirryn siihen. Kyllä sillä siitä vielä jonkun aikaa vetelee siitä raakatupakasta, että niin. Ai jaa. Jaa, jaa.
Niin. Niinhän se on. Iltaa, tiistai iltaa. Kyllä on Petri Hourula, kyllä on Marko Vanhanen on kanavalla. Niin. Ei ole mitään sellaista tänään ollut, mitä eilen mä imuroin täällä, mutta ei mitään sen kummempaa ole ollut. Ei mitään sen kummempata. Niin. En mä oikein osaa sanoa, kato kun mä oon niin vähän tutustunut siihen niin kuin matskuun, että en mä osaa sanoa. En mä tiedä niitä, niin en minä osaa sanoa siihen yhtään mitään, että mikä olisi paras. Moikka. No, kyllähän tän pitäisi olla kesää vielä tän elokuun, että kyllä se aika syksyseltä on tässä vaikuttanut nyt viime päivinä, että vaikka sen kyllä vielä kesää pitäisi olla, mutta aika syksyiseltä se pikkusen on niinku vaikuttanut, että kesää se periaatteessa pitäisi olla vielä. Syksy alkaa vasta syyskuussa. Thank you.
Oi, ai, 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 ai. Yes. Tänään teen semmosen sapuskan tässä ennen lähetystä, joten sellaisen sapuskan kuin Meksikon pata. Ja vetelinkin siitä jo yhden lautasellisen menemään. Tää varmaan vielä toinen huitassa tässä lähetyksen jälkeen. Niin. Ei ole vielä kukaan siellä kirjoitellut, että mitä sitä tälle päivälle on kuulunut tähän asti, että onko mitään ihmeellisempää. Ei kai sitä mitään ihmeellistä varmaan olekaan, mutta onko hyvää? Joo. Ei. Otatko sä? Ai jaa, no niin. Työt on alkanut taas ja vituttaa olla välillä selvinpäin. Okei. Okei. Juu. Jaa, passitti lääkärille. Jaa. En mä tiedä, oliko kuumin kimma. Täällä kysytään Minttu, että oliko sä 80-luvulla Stacyn kuumin kimma. Ei kuulemma ole ollut kuumin kimma.
Jaa, että passitti lääkärille sitten sairaanhoitaja. Jaa, jaa. Ai jaa. Hetkonen, punaisia karviaisia piilopirtin pihasta. Jaa jaa. Jaa jaa. Ja omenat on kypsymässä. No niin. Se kuulostaa reippaalta toiminnalta, kyllä. Iltaa iltaa. No sillai se virtaa aika normaali tyyliin, ettei mitään ihmeellisempää, tämmöistä perus virvokkeen nauttimista. Aika peruslinjoilla mennään. Toi. Aikas peruslidioilla on virvoketilannetta menossa, että suosikki Hanoi. Osaatko sä Minttu sellaista sanoa, että kuka oli sun suosikki Hanoi? Mike Monroe kuulemma. Rakastin häntä. Se kuulemma rakasti häntä. Rakastatko sä edelleen sitä Mike Monroelta? Tavallaan. Joo. Kuulemma tavallaan. Tavallaan kuulemma. Mutta mä pystyn rakastamaan muitakin. Niin. Sua pystyn rakastamaan. Aha. Jaaha. Kuulemma pystyy rakastamaan muitakin sitten. Iltaa. Joo, että iltaa vaan, iltaa.
Mitenkäs se on Riitta RL:llä tänään päivä vierähtänyt? No niin, hyvä, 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 hyvä. Se on hyvä, se on hyvä. Se onpi hyvä, se onpi hyvä. Mitä? Joo, joo. Iltaa, iltaa. Iltaa, iltaa, Siru. Jaa, ei varmaan ainakaan tässä taloudessa ei taida tulla PP247 kyllä. Mä vähän luulen ainakin, ettei ei täällä ainakaan tuu PP247 ei taida tulla kyllä. Ei ole tullut sen kummemmin. Kävihän mä tuolla kauppareissulla mä kävin, että sen verran, mutta ei siinä kauhean paljon ulkoilua sillä ei loppujen lopuksi tuu, mutta kyllä mä semmosen ulkoilun mä oon tänään kyllä tehnyt. Hetkonen, vai oliks sääkin jossain ulkoilussa? Mikä? Ei kun niinhän se olikin. Mehän oltiin yhdessä siellä, joo. Mehän oltiin yhdessä siellä kauppakeskuksessa. Tämä on Minttukin siis tässä tapauksessa ulkoillut. Yhdessä me siellä käytiin, joo. Niin.
Joo, kyllä. Joo, joo. Kyllä käytiin joo. No se on hyvä. Kiitoksia, kiitoksia Riitta, jos oot tilannut, niin se on kiva juttu. Kiitoksia vaan. Miten sä hihittelet siellä oikein? No miten se olisi voinut sun kanavalla sitten jotain semmoista näyttää? Ai jaa. Jaa, niin se on ollut multilivessä sitten. Okei. Jaa.
Kyllä varmaan, kyllä se on vissiin melkein joka paikkakunnalla. Ainakin yksi, että isommissa kaupungeissa on se useita ryhmiä kokoontuu, että Niin. Kyllä se on, jos se menee tiettyyn pisteeseen asti, niin se vasta raskasta onkin sitten. Et kyllä, kyllä. No, tavallaan joo, kyllähän mä niin sanotusti tissuttelen. Tätä panimotuotetta niin tällä sekoitussuhteella, mikä mulla on, niin mikä ei ole kauhean voimakas nyt en ollut viime aikoina. Ihan sopiva, ihan sopiva. Sehän on aina mahdollista. Sehän on aina mahdollista, joka haluaa, niin eihän se koskaan ole myöhäistä. Okei. Juu. No ei semmosia mielellään niin olekaan sellaisia niin sanottuja semmoisia kännejä, että kyllä tämmöinen perustissuttelu on kaiken paras.
Perustissuttelu on kaiken paras. Mikähän se nyt sitten olisi? Ei tässä nyt siis ihan lähiaikoina, niin ihan niin kuin lähiajoista jos puhutaan, niin on sitten se 3 kuukautta. Sanotaanko tällä ei parin vuoden sisään, kun ajattelee, niin on se 3 kuukautta siitä niin kuin semmoinen pisin jakso. Ja semmonen on ja sitten sen jälkeenkin on ollut vissiin näitä kuukauden jaksoja on ollut varmaan pari kertaa. Niin. Hei, ei täällä sellaista laitella. Niin, sehän on kyllä hyvä. Sillä se kannattaa vedelläkin menemään, jos haluaa sillä olla ilman, niin päivä kerrallaan sitä kannattaa vedelläkin menemään. No semmosia kato ei oo tämmösiä ex-holisteja, ex-alkoholisteja, semmosiahan ei olekaan olemassa. Ei ex-alkoholisteja oo olemassa. Niin, on vaan. Raittiita alkoholisteja on.
Niin, no ei sitä kannata, jos ei sitä tarvi eikä halua, niin eihän sitä kannata silloin tietenkään käytellä. Niin. Niin, kyllä. Jaha, niin. Joo, ei tässä nyt vielä ole. Ei ole vielä toi panimokeikan aika. Pitääkö tässä sitten käydä taas ennen sitä? Pitääkö tässä käydä vessassa? No kohta puoliin siellä voisi piipahtaa kyllä, että. Itse asiassa mä lähden siellä nyt käymään vessassa. Jäikö sitä mulle vielä?
Jes. Hyvää iltaa, hyvää iltaa. Jätä laadukkaita. Laadukkaita oli, jaa. Mä en ole itse siinä Emmerdalessa, niin en ole siihen sen kummemmin kiinnittänyt huomioon niin kuin sillä osastolla, että onko siinä, olisiko siinä jotain sellaista ihan huippuluokan juttua, mutta en mä sillä ole siihen niin keskittynyt, mitä mä oon sitä kattellut, niin. Niinhän se kuulemma on, joo. Sitä tuli pikkupätkä katsottua tänään, kun näytettiin uusintana sitä eilistä. Oliko se eilistä, joo, niin tänään tuli pikkusen sitä katsottua uusintana. Alkaako se muuten nykyään samaan aikaan 7:30 se salkkarit niin kuin aikaisemminkin? Ai jaa. Hei. Joo, ja että kokemusasiantuntija, että asiantuntijuutta on tota. Joo, eilen se vissiin
Alko. Niin se on joo. Niin on. Niin on, Susanna Laine on kanssa siinä nykyään. Oi, kai se mikä paha juttu on, jos kattelee salkkareita. Niin on. Kyllä tuntematon on hyvä elokuva kyllä. Jaa, että sekin alkaa uusilla jaksoilla nyt sitten tulemaan. Joo, joo. Joo, nythän niitä alkaa näitä kaiken näköisiä näitä, mitkä on ollut kesätauolla niin sanotusti, niin alkaa taas pyörimään, että... Se on ihan hyvä, että alkaa toi TV-toimintakin vähän vilkastua. Kesällä tulee niitä uusintoja melkein, niin tota.
Ai jaa, ei uskalla koronan takia. Jaa. No mitäs, onko siinä nyt sitten jotain pelättävää? Jaa. Niin. Ja pääseekö sinne tuonne Neuvostoliittoon, niin pääseekö sinne ilman karanteenia sitten? Pitäisikö meidän kostalaiset elämään aurinkorannikolla? Joo. Että iltaa, iltaa. Ai jaa, että just duunista kotiuduttu. Ai jaa, semmonen pitää olla. Joo, okei. En mä osaa sanoa kyllä oikeastaan. Niitä on niin paljon sellaisia. En mä osaa sanoa, mikä olisi kaikista paras, mutta. Joo, okei. Okei. En mä oikein tunne noita sieniä, en oikeastaan tiedä.
Joo, en mä niitä sillä lailla kyllä tiedä. Näistä muuta kuin ton kantarelli. Ja kärpässienen tietenkin. Mä senkin tunnistan, mutta. Niin no, kyllä mustikat on kyllä ihan hyviä. Mustikat on hyviä, hyviä kyllä. Joo, oh. Jaa, että silloin rupee laulu raikaamaan, kun tekee mehua noista karpaloista, niin, ja sitä vetää kossunkaan, niin sitten rupee laulu raikaamaan. Joo. Niin, semmoista. Jaa, että se olisi terveellinen juoma semmonen sitten. Tyrnimarja. Tyrnimarja ja koskenkorva, se on terveellinen juoma. Joo. Kyllä se varmaan silloin olisi terveellinen, jos yhden tämmöisen napsilasillisen sitä ottaisi vaan, niin kyllä siinä kohtaa voisi olla terveellinen, mutta sitten kun sitä menee koko pullo tai kaksi pulloa, niin
En mä tiedä, onko se sitten enää niin terveellistä varsinaisesti, mutta en tiedä sitten. Jaa. Kourallisessa tynnimarjoja. Niin, no kohtuudella tietenkin. Jos sen koko päivän ajaksi niin kuin, koko päivän aikana, jos vaikka yhden pullon kossua juo, niin jos se on koko päivän aikana, että aamusta sinne iltaan, niin se yksi pullo, niin eihän siitä siinä tapauksessa edes tuu niin kuin varsinaisesti juovuksi siitä, että kai. En mä semmoista koskaan kyllä kokeillut, mutta näin voisi kyllä kuvitella. Mehumaija oli se semmoinen, millä tehtiin noita mehuja. Kyllä se varmaan on ihan ok. Kyllä varmaan sitä en ole kyllä itse kokeillut, mutta kyllä mä luulisin, että se on sen kanssa ihan ok. Ehtoota. No niin, kuntosalin poilta terveisiä. Kiitoksia. Kerro heillekin joskus terveisiä sitten, että täältä lähetyksestä. En mä osaa oikein muista sanoa kuin näistä suomalaisista, niin mun mielestä näistä suomalaisista on karhu mun mielestä paras. Meikäläisen niinku makuhermoille. Jaa.
En mä tiedä, ei kauhean paljon vissiin, mutta... Ai jaa. Kukko IPA. Ai jaa. 5,5. En ole kokeillut kyykkyä. Selvä. Käyppä kaupassa sitten. Hei, mikä se palautusjuomatilanne tänään nyt sitten on? Että onko se nyt 4 kappaletta vai tota... Niin. En mä tiedä, onks Jäleksillä, onks siellä laukauta. Ei varmaan välttämättä ole. On. Kyllä siellä on. Kyllä on. Svedupaikassa kyllä siellä on. Niin, ajattele. No sun tarvii siirtyä siihen sitten, jos se maistuu tosiaan paremmalta sitten kunnon treenin jälkeen. Että tota... Ai jaa.
Jaata, se auttaa niihin sitten. Juu, juu. Joo. Ai jaa, jaa, jaa. Joo, joo. Jepulis, jepulis, niin se tukee sitten. Niin se alkaa tukemaan sitten tota. Se tukee sitten lantioon, niin tota. Joo, tosiaan. Okei. Joo. Selkääkin vielä tukee, että Herran Jumala, mun toinen nimeni on selkä. Joo, joo.
Joo, siinä on, että suurin piirtein, hetkone, missä se oli tossa. Tai valitse joku kuva. Valitse kuva. Jotain palvelua varten, että täyttää tiliä jollain. Mä en tiedä mitä tuolla nyt tarkoitetaan sitten. Jaata kohta saudaan. Jaa. Ei ku. PDF-nä tai CVS-nä toi joku. Ei siinä ole mitään. Ei siinä mitään sellaista kyllä ole, että tarvitsisi mitään henkkaria laittaa, ei siinä semmoista kyllä mitään näyttäisi olevan. Laita toi teksti sinne Google Translatoriin, niin katso mitä se ilmoittaa siellä sillä.
Ai, saatiin pirlake. Joo. Ihanaa. Onko? Oh. Osu. Niin. No niin. Oli herra jumala, kun oli ihan. Oh. Jepulis. Tässä kello on ton verran, joo, eihän se vielä paljon mit. Hetkonen, tuleeko siellä muuten tuo salkkarit? Ai joo. No niin, mutta usein. Ai joo. Niin, semmoisen käsityksen niin kuin mäkin siitä sain, että ei siinä mitään niin kuin sen kummempaa vissiin tarvi. En mä tiedä, tarviiko siinä sitten tehdä mitään, mutta. Ei kai siinä tarvi mitään sen kummempaa. Katsotko sä sitä salkkaria tulee? En mä nyt tee. Jaha. Joo, päti joo, sano Iemel. Joo, päti joo, sano Iemel. Tinkäs tuota. Niin siellä päivän kuulumiset on jo kyselty, niin mitähän tässä nyt keksis sitten ne.
Mä en ole semmoinen niin sanotusti toimeeton ollut tai semmoinen jotenkin. Jotenkin se jotenkin semmoinen. Tarvitsisi jotain. Tän tässä nyt keksis sitten, hetkonen, mikäs toi oli toi. Pitäisikö se sitten heittää pieni joraus tohon, kun, että vähän niinku virkistyis tässä niin sanotusti. Niin. Onko mädäntynyt ollut? Jaa. Kuinka lujaa tää nyt täältä sitten pukkaileepi. Katsotaan se ensin tosta. Katsotaan nyt täältä nyt sitten eka. Hetkonen, mikäs nyt olisi semmoinen hyvä ralli. Ei olekaan kuin toi tai toi. Toi voisi olla kyllä.
Jepulis. Pieni liikuntatuokio tohon kohtaan. Niin siinä on melkein meikäläisen tämän päivän liikunnat plus sitten se kauppareissu. Kauppareissu nyt tietysti siinä vielä, mutta... Kyllä, käytiin kaupassa. Käytiin yhtenä. Oltiin molemmat. Sillä reissulla. Oltiin molemmat ja vielä ruuhka-aikaa, herranjumala, kun oli väkeä tuota bussissa, että... Mutta kyllä me istuun päästiin sitten kuitenkin, ei siellä kuitenkaan niin paljon ollut, että... Kyllä me istuun päästiin. Istuun päästiin ihan mukavasti, että siinä mitään. No. Joo, pati joo, sano Iemel. Niin se näköjään on, joo. Tää katsoo, jos mä saan tuon toiseen, vai mä en muista, onko tässä toisessa toi. Semmonen yksi sovellus mulla ladattuna tässä toisessa tässä. Että semmonen karaoke
karaoke-taustasovellus, oliko se, että se voisi ehkä tuohon sitten laittaa, niin voisi semmoista, josta huomenna taas vetelisi pientä hoilailuvärssyä jossain kohtaa vaikka, niin katsella sitten. Katsotaan nytten. Katsotaan. Jaksaako? Jepulis. Mä taidan ruveta pikkuhiljaa lopettelemaan tätä lähetystä nytten ja huomennaan tämä jatkuu sitten tuossa aamupäivän aikana. Suurin piirtein 10:00 se melkein on. Suurin piirtein siinä kohdilla 12 kukkoa. Tässä vaiheessa vaan. Mukavaa illanjatkoa ja nukkumaan menijöille hyvää yötä, jos on tässä vaiheessa jo nukkumaan menijöitä. Ja jatketaanpa huomenna toimintaa sitten. Tässä vaiheessa morjens.